vaan kaikille. Minä olen Eurokolikko ja tervetuloa Masters of the Universe Classics hahmoesittelijäni pariin. Tällä kertaa esittelyssä on tammikuussa 2012 julkaistu monihahmopakkaus Star Sisters, joka sisältää hahmot Jewelstar, Starla ja Tallstar. Ja kyseiset hahmot pakkauksessa näette tälläkin hetkellä ruuduissanne. Ja kyseessä on toinen monihahmopakkaus kokonaisuudessaan, mitä tässä hahmosarjassa on nyt julkaistu. Ensimmäinen tietysti oli tämä Palatsin vartijat 2-päkki, mutta tässä on sitten vähän enemmän variaatiota näillä hahmoilla. Tosi varusteita ei kyllä tule aivan yhtä paljon, mutta näistä asioista ehkä vähän enemmän sitten avattujen hahmojen yhteydessä. Mutta tässä vaiheessa voisi ensiksikin, no kuten yleensäkin, niin muutaman sanan hahmojen historiasta mainita. No, näiden hahmojen historia ulottuu aina tuonne 1980-luvulle. Ja nämä ovat esiintyneet She-Ra Princess of Power -animaatiosarjassa. Ja no, ainakin yhdessä jaksossa, tai vain yhdessä jaksossa nimeltään Bo's Magical Gift. Ja heidän, tai siis siskosten ulkomuoto, niin vastasi suurin piirtein tätä. Ja näillä on tietysti animaatio, no, tekniikan rajoituksista johtuen, niin ulkoasu oli ehkä pikkasen pelkistetympi, mutta pääasiassa oli aika lähellä tätä. No. Sitten myös 80-luvulla Mattel oli ilmeisesti suunnitellut julkaisemansa nämä tähtisisarukset niin ihan lelumuodossa. Tuossa Princess of Power. No, Princess of Power -hahmosarjassa. No joo, se ei sitten kuitenkaan ehtinyt tapahtua, mutta prototyyppivaiheeseen sisarukset päätyivät ja kuvat näistä prototyypeistä sitten päätyi johonkin Mattelin lelukatalogiin. Ja fanit tietysti siellä sitten näkivät nämä sisarukset ja tietysti olisivat halunneet itselleen, mutta hahmojulkaisua eipä sitten koskaan tullutkaan. Tosin näiden prototyyppien ulkomuoto, niin, eli se mikä niiden lelujen ulkomuoto olisi ollut, niin se oli ollut huomattavasti erilainen kuin mitä nyt näette. Ja tämä ulkoasu, mitä nyt näette, niin se perustuukin erääseen julisteeseen, joka tuli jonkun lehden tai vastaavanlaisen julkaisun mukana. Itse en tuota lehteä tai julkaisua omista ja olen tuosta julisteesta nähnyt vain joitain kuvia internetin ihmeellisessä maailmassa. Jep. Ja no, nyt sitten ovat sitten tähtisisarukset päätyneet viralliseksi lelujulkaisuksi. Ja hahmojen ulkomuodosta tietysti on ollut vähän keskustelua, kun osa faneista ei oikein tykännyt siitä, että he eivät vieläkään saaneet tähtisisaruksia sellaisessa muodossa kuin se siinä lelukatalogissa se aikoinaan oli esitetty. Henkilökohtaisesti Filmation-fanina olen erittäin mielissäni, että tämä julkaisu on huomattavasti lähempänä tai mahdollisimman lähellä animaatiosarjaa. Jep. Mutta sitten voidaankin mennä tähän itse pakkaukseen. Eli tämä hahmopakkaus on kooltaan ja ulkomuodoltaan
vastaa muuten täysin Swift Windin pakkausta, paitsi yhdeltä osin se eroaa. Siis tietysti ei, jos ei huomioida näitä tekstejä ja sitä, että hahmot on eri, tai hahmo on eri. Mutta fyysisen pakkauksen välillä on yksi ero, eli Swift Windin pakkaus oli huomattavasti leveämpi. Siis tässä suunnassa leveämpi. Muuten tämä on täsmälleen identtinen. En ole varma, onko tuo taustakuva täsmälleen identtinen. Näyttää olevan. Jeps. Elikkä eipä siinä muuta kuin vilkaistaan nopeasti, miltä sisarukset näyttävät pakattuina, ehkä pakkauksen sisällä. Ja sen jälkeen, no sitten vähän ajan päästä, niin näettekin hahmot ulkona pakkauksesta. Sitä on tästä pakkauksesta vähän kritisoitu fanien puolesta, että tässä pakkauksessa on aika lailla ilmaa, koska sisarusten yläpuolella on aika lailla tyhjää tilaa ja tämän olisi ehkä voinut pakata pienempäänkin pakkaukseen. Ja tavallaan kyllä on ihan oikeassa, mutta onneksi näin suomifanina, tai siis kansainvälisenä fanina, sanotaanko niin, olin kuitenkin mielissäni, että vaikka pakkaus olikin normaali ja isompi, niin toimituskulut niin vastasivat vain yhtä hahmoa, että onneksi siinä ei joutunut kärsimään. Tosin kyseessä on $60 tuote, joten ihan ilmainen tämä ei tietenkään ollut. Mutta joo, ilkaistaan siis pakkauksen etuosaa ja hahmoja pakkauksessa. Siinä näkyy Princess of Power logo. Eli tarkoittaa, kuten niin varmaan tuli selväksi, että jos hahmot olisi julkaistu 80-luvulla, ne olisi julkaistu tässä hahmosarjassa. Ja tietysti niiden ainut animaatioesiintyminen oli She-Ra Princess of Power -sarjassa, kuten sekin jo mainittiin, tai mainitsin. Ja sieltä sitten näkyy ensiksi Joolstar, Starla ja Tallstar. Ja myös nämä lähes tikkarilta näyttävät valtikat. Ja sitten siellä on myös tällainen lemmikki lintu, josta vähän ehkä lisää sitten avatun hahmon esittelyn yhteydessä. Tai avattujen hahmojen, koska tässä nyt on 3 hahmoa kerralla esiteltävänä. Jep. Mutta näin. Sitten mennään pakkauksen taakse. Ja täällä näkyy, tai kohta näkyy, eli siellä on jo aiemmin julkaistuja hahmoja. Ja se tällä kertaa loogisuudessa ei ole moittimista, koska kaikki ovat She-Ra Princess of Power -animaation tai siihen maailmaan liittyviä hahmoja, koska nämä sisaruksetkin tietysti liittyvät Etheriaan ja She-Ra -animaatiosarjaan ja maailmaan. Ja täällä myös näkyy löysäsin liikaa kameran jalkaa. Sitten tämä ensin näin ja katsotaan. Elikkäs
Täällä näkyy ensimmäistä kertaa niin tämä Masters of the Universe 30 vuotta juhlalogo, joka sitten kaikissa 2012 julkaistavissa hahmoissa sitten on tämän perus Masters of the Universe Classics-logon tilalla täällä pakkauksen takana. Mutta kuten huomasitte, niin pakkauksen edessä niin oli aivan perus Masters of the Universe Classics-logo. Jeps. Eli tämä 2012 on Masters of the Universe niin sarjan tai alkuperäisen lelusarjan niin 30-vuotis juhlavuosi. No, henkilökohtaisella tasolla se on myös oma henkilökohtaisesti itsenikin kannalta 30. juhlavuosi, kun 30 vuotta tulee itsellä täyteen, mutta se ei ole nyt tässä pääasiassa ja nyt voimme nyt jatketaan tästä tähtisisaruksesta. Ja kun puhuin sitä julisteesta, mihin nämä hahmot perustuvat, niin tässä on erittäin pieneen muotoon typistettynä se juliste. Eli tähän nämä siis ulkomuodoltaan nämä hahmot perustuvat nytten. Ja tässä sitten tuttuun tapaan hahmojen biografia. Täällä on nämä sisarukset, kuten varmaan jo äsken näitte. Ja sitten on MatiCollector.com-logot ja joitain systeemejä, mitä tuossa lukee. Ja sitten tuo kerää ne kaikki, niin olikin täällä ylhäällä. Jep. Mutta tässä tämä avaamaton paketti oli ja hahmot pakkauksessaan, joten tästä on hyvä siirtyä sitten avattujen hahmojen esittelyosioon. No niin, ja tässä ne sitten ovat tähtisisarukset ulkona pakkauksestaan. Ja kuten yleensä itselläni on tapana, ja näissä esittelyssäni on tapana, niin aloitetaan esittely nivelistä. Toki, koska tässä on 3 hahmoa, niin jokaisen niveliä en erikseen käy läpi. Sitä varten pistetään nämä 2 syrjään ja otetaan Tall Star tähän esittelyyn, koska Tall Star, eli tällä hahmolla on eniten tätä artikulaatiota käytettävissä. Elikkäs ensiksi on taino perinteiset nivelet, eli ranne ja sitten kyynärvarsia, hauvista, no tämä ehkä on pikkusen väärässä kohdassa hauviksen oloon nähden, mutta tiedätte kyllä mitä tarkoitan. Ja sitten on olkapää, nämä massiiviset hiukset kyllä vähän estävät tätä käsien liikettä, mutta olkapää kyllä toimii ihan niin kuin kaikilla muillakin hahmoilla. Sitten on pää, joka periaatteessa liikkuu vain sivuille. Ja siihen on toki syynsä. Ja kuten naishahmolla yleisestikään, niin tätä keskivartalon rutistusta ei ole. Ehkä ihan hyvää, niin ei sitä ehkä naishahmolla tarvitsekaan. Mutta koska tähtisisarukset käyttävät uutta naishahmo 2.0 vartalotyyppiä, niin tämä vyötärön pyörimisliike on olemassa. Sitten jalat, ja jalat ovat Battleground tiila tyyppiä. Eli ne menevät sivuille näin.
eteen ja taakse näin. Mutta tämä 180 astetta näin, niin ei pyöri. Tämä on vähän ikävä juttu. Sitten on toki polvi. Ja sitten on tämä jalkinen saapasosa. Ja tämä on ainut sisaruksista, joilla tämä saapasosa pyörii. Muiden saappaat on staattiset, eli ei pyöri. Ja sitten on erittäin jäykkä nilkka ylös ja alas, sekä sitten tämä sivuille liike. Näin. Sitten vähän yksityiskohtia. Eli värimaailma on tällainen sini, puna, violetti. Henkilökohtaisesti tuntuu, että nämä ranteet ovat vähän tällaiset heiveröiset. Ei ne tunnu, että ne ihan menevät poikki, mutta jotenkin heiveröisiltä ne kuitenkin tuntuvat huomattavasti ohuemmilta kuin muilla naishahmoilla ja varmaan onkin normaalia ohkaisemmat. Ja värityksestä tulee mieleen, en tiedä miten sitä kuvailisi, tyttömäinen, karamellimäinen tai jotain sellaista. Todella imelää kuitenkin, varsinkin nuo hiukset tulee mieleen, ihan joku imelä purukumi tai hattara. Mutta joo, mitäs Tallstarilla on sitten muuta? No, tässä vaiheessa menkäämme sitten noita varusteisiin tai Tallstarille tarkoitettuihin lisäsysteemeihin. Ja Tallstarilla, siis tällä hahmolla tai tätä hahmoa varten, tuli mukana tällaisia paloja, kappaleita, useampia kappaleita. No, miksi? No, siksi, että tämä on esimerkiksi kaulaan. Tämä kappale, että no, pää irtoaa niin kuin kaikilla muillakin, mutta kuten näkyy, niin tämä ei ole aivan samanlainen tappi kuin muilla naishahmoilla. Tosin tämä pää on, täällä on varmaan samanlainen kolo kuin muillakin naishahmoilla, mutta siinä on tällainen erillinen tappi sitten tässä välissä. Tämä on varmaan tämän kappaleen, jos oikein haluaa, niin jollain tavalla saa irti, mutta sormiin vetämällä se ei sitä lähde ainakaan omillani. Mutta tämän jatkokappaleen voi laittaa tuohon noin. Ja sitten tökätä tämän pään takaisin paikalleen. Ja näin kaula on pidentynyt. Pää ei edelleenkään. No, hiukan on tuota ylös-alas liikettä ihan pikkarikkisen havaittavissa, kun tämä jatkokappale on paikallaan. Sitten Tallstarilla tuli tällaiset kappaleet mukana. Ovat aika läheisesti tuon kaulakappaleen näköisiä ja värisiä. Ja ne on tarkoitettu käsivarsiin, eli käsivarret lähtevät ihan tuolla tavalla irti. Okay. Joo. Ja nämä voi olla vähän, voi olla, eivät ole kauhean jäykät laittaa paikalleen, mutta pikkasen kuitenkin. Ja sitten kun se pala on paikallaan, niin siihen voidaan tökätä tuo loppuosa.
Ja sama tälle puolelle. Näin. Ja nyt on käsien pidennykset paikallaan. Ja ehkä osaatte arvata, jos ette tiedä, niin hahmolla tulee vielä mukana tällaiset. Elikkäs jalkapidennykset. Elikkä nämä saappaat lähtevät tällä tavalla näin irti. Etenkin tämä oikeanpuoleinen saapas on ainakin itselläni erittäin, tai no ei erittäin, mutta huomattavasti löysemmin kiinni kuin kun tämä toinen. Ja sitten vain pistetään palaset paikalleen. Näin. Ja näin. Onko minulla ollut saappaat väärinpäin jalassa vai onko ne vain merkitty väärän puoleisiksi? Kun. Tässä saappassa on merkintä, että vasemmanpuoleinen, mutta tietysti se riippuu vähän, että mistä päin Mattelin tehdastyöläiset sitten katsovat, että onko se vasemman vai oikeanpuoleinen. Katsovatko ne näin vai näin? Jos ne katsovat näin, niin kyllä se silloin oli ihan oikealla puolella. Mutta jos pitäisi katsoa näin päin, niin silloin se olisi väärällä puolella. No, väliäkö sillä näissä tällä hahmolla erittäin helposti vaihdettua tuota puolta, niin ei mennä kunnolla pysyä. Veikkaan, että ne ovat parempi tasapaino on ainakin näin. No joo. No, tässä siis on Tall Star pidennyksillä ja nämä pidennykset ovat sellaisia, että niitä voidaan laittaa useampia pötköön. Eli jos pystyt jostain hankkimaan, niin lisää näitä pidennyksiä, niin niitä voi laittaa käytännössä, no ehkä ihan rajattomasti, koska jossain vaiheessa tulee painovoima ja tietyt muut fysikaaliset asiat eteen, jotka niin ehkä eivät enää mahdollista, että niin niin enempää voi laittaa, mutta niitä voidaan kuitenkin laittaa paljon pötkin tarvittaessa, tai jos mahdollista. Eli jos esimerkiksi on ostanut useamman pakkauksen, niin voi sitten tehdä kaikenlaista kivaa näillä pidennyksillä. Tietysti helpompi saattaa olla ehkä jälleenmyyntimarkkinoilta ostella erikseen niitä, koska tulee aika kalliiksi pelkkien pidennysten takia ostella useampia pakkauksia. Mutta joo, eikä siinäkään vielä kaikki Tall Starinkaan kohdalla, vaan hahmolla tulee myös tällainen sauva mukana. Tällainen oranssin värinen hilettä sisältävä vähän tikkukaramellin näköinen. Ja noin, laitetaan se käteen ja pistetään Tall Star tuonne vähän taustalle. Ja jatketaan sitten Jewel Starilla. Ja tässä on sitten Jewel Star, oma suosikkini näistä kolmesta sisaruksesta. Ja artikulaatiota siis en aio käydä läpi, koska tässä ei ole mitään lisää tuohon edelliseen. Eikä ole tuossa kolmannessakaan hahmossa mitään lisää, kuten sanoin, siksi kävin Tall Starin kohdalla nivelet läpi. Mutta kuten näkyy, niin pääasiassa tämä on tällainen pinkki
ei ehkä mikään niin sanottu hot pink, mutta kuitenkin tällainen vaaleanpunainen väritykseltään. Tosin nämä ranteissa olevat sekä nämä täällä polvissa olevat nämä kristallisysteemit, niin ne ovat sitten tämmöiset violetin tai laventelin väriset. Itse asiassa tästä Joulstar-hahmosta on kaksi eri versiota liikkeellä. Tämä on toinen versio, jolla on nämä laventelin väriset, mutta sitten on myös semmoinen toinen versio, jolla on saman väriset kuin sitten on nämä muut kristallit, eli tämmöiset pinkit tai vaaleanpunaiset. Hahmon kyynärvarret on ainakin itselläni aika löysät. Tämä on tietysti vähän ärsyttävä, eivät ne ole aivan tuhottoman löysät, mutta voisivat vähän tiukemmat olla. Nämä laventelin väriset, niin kristallit ovat hieman kovempaa muovia, kun taas sitten nämä esimerkiksi täällä päässä ja täällä takana, niin nämä ovat tämmöistä huomattavasti pehmeähkömpää, huomattavasti kumimaisempaa materiaalia. Viitta on tällainen hieno läpikuultava. Se on pehmeä, haisee tosi kauhealle, eikä ole irroitettavaa. Hiusten kanssa kannattaa olla erityisen varovainen, sillä omallani on nähtävissä jo pientä halkeaman alkua täällä poninhännän ja tämän muun hiuskuontalon välillä. No sitä halkeamaa ei näe, ellei tätä vähän taiputa tätä poninhäntää, mutta jotta saisi sen kameralle näkymään, se pitäisi melkein taiputtaa poikki, joten sitä en tee, koska ei ole oikein halua niin ostaa jälleenmyyntimarkkinoilta uutta pakkausta pelkästään sen takia, enkä haluaisi alkaa liimailemaan mitään mihinkään. Ja Joulstarin kasvot on tällaiset. On sellaisia, jotka ovat sitä mieltä, että nämä ovat miesmäiset. No, siitä en tiedä. Mutta kyllä ne minusta ihan kauniit naiselliset kasvot ovat. Kyllä minä ainakin tämän näköistä naista deittailisin ihan mielelläni. Joo. Oikeastaan voi, jos katsotaan Joulstarin naamataulu tässä samalla, kun kerran tälle linjalle lähdettiin. Eipä tässäkään mitään sen suurempaa ongelmaa olisi. Deittailisin kyllä tämänkin näköistä. Tosin ei Joulstarin kohdalla samanlaista väittelyä ole ollutkaan fanien keskuudessa. Joo, mutta Joulstarilla tulee mukana myös tällainen samanlainen tikkukaramellimäinen sauva. Muuten ihan samanlainen, mutta väritykseltään erilainen kuin Joulstarilla. Ja noudattaa samaa värityskaalaa kuin itse hahmo. Elikkä varsi on vähän tällaista yhdistelmää niin näiden kristallien ja muun värityksen välillä, kun sitten tämä tähti täällä on, niin aika lailla sitten tätä väriä. Pistetään Joulstar sinne taakse ja tänetään viimeinen sisarus, eli Starla. Ja no, Starla on, no ei ole
En sano, että on huonon näköinen, enkä nyt puhu varsinaisesti ulkonäöstä tai mitä tämä on, kaunis vai mitä, koska kaunis tämä on ja eikä kaikkein kaunein näistä kolmesta. Mutta mä jotenkin vaan, kun katsoo tätä ulkonäköä ja muutenkin, niin siis kokonaiskuvaa ja väritystä, niin jotenkin näyttää siltä, että ei tämä ehkä välttämättä kuulu ihan tähän samaan joukkoon, kun kaksi on tällaista karamellimäistä, todella tyttömäisillä väreillä, ja tarkoitan nimenomaan pikkutyttömäisillä väreillä varustettua. Jotenkin tuntuu, että se ei oikein kuulu joukkoon. Eipä se mitään. No, ainakin nivelet ovat jäykät ja muutenkin. Värityksestä tulee mieleen vähän DC Universe-hahmo Flash. On keltaista ja on punaista ja niin edelleen. Hiukset eivät ole samanlaista haperoa-mallia kuin Joolstarilla, mikä on toki hyvä. Mitä sitten? No, kuten arvata saattaa, niin myös Starlalla tulee mukana tällainen kepakko, tai siis sauva. Ei ehkä ollut mitenkään yllätys. Joo. Mutta no, Starralla ei ole mitään tällaista erikoisominaisuutta. No, Tallstarilla tietysti on eniten vähän erikoisuutta kuin noita pidennyksiä siellä sun täällä. Mutta tietysti Joolstarillakin on nuo omat kristallinsa vähän siellä sun täällä. No, mitä Starlalla on? Starlalla on tällainen orsi, mikä on ihan hyvän näköinen. Ja sitten on tällainen säkenöivän, kimmeltävä, vaaleanpunainen Zoar, uudelleenmaalaus, lintu. Tämä on irtilähtevää mallia. Ja tämä harjasosa ei kyllä oikein täsmä tähän väritykseen millään tavalla, joten se on vähän häiritsevä ainakin omasta mielestäni. Mutta Starralla tulee siis mukanaan lintu. Ja tällä tietysti on nimikin, eli Glory Bird. Jep. Tämä jalusta on tietysti tällaista uutta tuotantoa, ei ole pelkkä uudelleenmaalaus. Lintu on suurimmaksi osaksi uudelleenmaalaus harjasosaa lukuun ottamatta. Joo. Mitäs sitten? No, henkilökohtaisesti, no, eivät ehkä ole kaikkein parhaimpia hahmoja tässä maailmassa, eikä ehkä lempihahmojani, mutta erittäin tervetulleita. Ja onpahan ainakin saatu kolme hahmoa yhdellä rysäyksellä, vaikka tietysti se maksoikin saman verran kuin kolme hahmoa yhdellä rysäyksellä. Niin siinä mielessä tietysti mitään eroa ei ollut. Mitä ongelmia näissä hahmoissa? No, muutamat nivelet on vähän löysiä ainakin omilla hahmoilla. Ja tietysti vähän ärsyttää se, että tuo Joolstarin ponin häntä on vähän haperoa mallia, jonka kanssa pitää olla varovainen. Ja tietysti olisi vähän enemmän voinut artikulaatiota olla, eli tietysti vähän ärsyttää, että täältä jalkineista on artikulaatiota menetetty. Ja sitten Battleground Tealan artikulaatio, kun on, niin ei ole
sitä 180 asteen kääntöä täällä ylhäällä jaloissa. Sekin tietysti on vähän ikävää. Mutta muuten nyt kokonaisuutena antaisin tälle setille pistetä 3,5/5. Ainakin nämä erottuvat hyvin väritykseltään harmasta massasta. No, hyvyyden taistelut nyt ehkä eivät niin harmaata massassa ole. No, ei ehkä ihan nääräkään väritystä ole sielläkään. Jep. Suosittelen hahmoja, no kyllä, erityisesti Princess of Power-faneille ja naishahmojen ystäville. Ja tietysti kaikki löytämään hahmosarjan ystäville, mutta erityisesti noille kahdelle edellä mainitulle, koska ne varmasti saavat kaikkein eniten näistä hahmosta irti. Tietysti ikävää on juuri se, että nämä myydään vain tällaisessa 3 hahmon pakkauksessa, tai myytiin, koska ei ole enää myynnissä ja uusinta julkaisua ei ole odotettavissa, ellei sitten tule jotain uudelleenmaalausversiota, mutta sekin voi olla vasta kaukana tulevaisuudessa, jos silloinkaan. Joten tietysti onhan se vähän, kun jos joutuu maksamaan $66 plus postit, niin vähän ikävän hintainen. Esimerkiksi jos on vain yhden hahmon fani, siis siinä mielessä voi olla vähän ikävää. Ja monet fanit halusivatkin niin yksittäisjulkaisuja, mutta ei voi mitään. Joo, kuten sanoin, niin hahmot eivät ole enää myynnissä magiccollector.comissa. Ja se on uudelleen, tai siis jälleenmyyntimarkkinat, mistä näitä voi etsiä, jos kiinnostusta löytyy. Mutta tässäpä tämä minun osaltani. Me näemme seuraavalla kerralla jonkin seuraavan esittelyn merkeissä. Mutta siihen asti se on heippa ja näkemiin.